All right. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wasallam. Joo, tervetuloa tämmöiselle niin kuin kuukausittainen tämmöinen workshop-työpaja, missä käydään vähän niin kuin erilaisia niin kuin asioita läpi, mindsetteja enemmänkin, tai miten pystytään kehittymään. Ja tämän kuukaudeksi inshallah mä valitsin deep work, eli se on syvä työ. Ja se on tosi tärkeä semmoinen systeemi. Ja nyt tullaan käymään, niin kuin, mitä hyötyä siitä on, miten mä voin aloittaa. Ja just ennen kuin mä aloitan, niin mietitään tällä tavalla, niin kuin kysymyksellä aloitan, että monet meistä on tunteneet sillä tavalla, että istunut työpöydän ääressä useampia tunteja, huomannut, että sitten useamman tunnin jälkeen niin mikään ei oikein liikahtanut. Niin onko kellä ollut tämmöistä niin kuin tunnetta? Pistäkää chattiin tai huikatkaa vaikka. Joo, ainakin mulla on ollut silleen, sit kun me yritän saada jotain tehtyä, niin tuntuu ihan kuin aika vaan menisi aika lailla nopeasti, mutta samalla niin kuin saa tehtyä juttuja, mutta tuntuu ihan kuin sä et saanut tavallaan myös tehtyä juttuja, niin vähän kummallista. Joo, just näin, kyllä. Oliko vielä, Mahmud, oliko sanomassa jotain? Joo, mä olin sanomassa, että ei oikeastaan silloin, kun mä teen jotain, niin kyllä mä koen silloin, että pääsee eteenpäin tosikin vauhdikkaasti, mutta enemmänkin on haasteena aina se, että tekee tosi vauhdikkaasti aina silleen, edistää aina jotain asiaa silleen niin kuin pari tuntia vaikka joka päivä vaikka viikon ajan, mutta sitten se aina jää pausille vaikka 2 vuoden ajaksi, että silleen aina Niin, sille on off. kyllä, joo. Että sulla on helppo aloittaa asiat, sä niin kuin pääset niin kuin nopeasti aloittamaan, mutta sitten se jää niin kuin pari viikon päästä, niin kuin se momentum lähtee siitä niin kuin pois. Joo, silleen, että jos jotain voisi pitää niin kuin tasaisesti niin kuin useamman kuukauden ajan, niin tulisi niin paljon enemmän Kyllä, saisi aikaiseksi, että se on aina silleen nykivää. kyllä. Just näin, joo, kyllä. Toi on niin kuin yksi semmoinen, että joillakin se alkuun pääseminen on vaikea, joillakin on se, että niin kuin se ylläpitäminen, tämä niin kuin silleen tulee. Ja tosiaan itsekin huomaan just sillä tavalla, että helposti menee silleen, että sä teet paljon asioita, mutta sitten yhtäkkiä sä huomaatkin, että hei, mä en ole päässyt tästä mitenkään niin kuin eteenpäin tässä. Ja koko ajan tuntuu siltä, että niin kuin pieniä niin kuin tulipaloja sammutet koko ajan, niin kuin, että palavereja on, viestejä on, pitää perheen kanssa tehdä jotakin, mutta sitten se kaikki jää silleen niin kuin hajanaiseksi. Ja tosiaan tämä ei ole semmoinen, että henkilö on laiska, vaan se on se ympäristö, mikä ei tue sitä, mitä sä haluat saada niin kuin aikaiseksi. Ja tässä on tosi hyvä esimerkiksi, niin kuin, hyvänä esimerkkinä on niin kuin Bill Gates, mitä hän tekee, niin hän vetäytyy 2 vuodessa niin kuin mökille metsään. Ja hän on siellä viikon kerrallaan, ei sähköposteja, ei puheluita, ei nettiä. Sitten hän ottaa sinne mukaan niin kuin kirjoja, papereita, ideoita, mitä hän pystyy sitten kirjoittamaan ja työstämään. Ja tietenkin niin kuin hänellä on varmasti paljon, niin kuin voi sanoa, että hänellä on paljon tietysti, niin kuin, sihteerejä ja tämmöisiä, ja hän niin kuin pystyy tekemään, mutta siitä huolimatta, niin hän on semmoinen kiireinen henkilö. Ja siitä huolimatta, niin vaikka hän on yksi tämmöisen kiireimmistä niin kuin ihmisistä, niin hän tekee näitä, jotta ne parhaat ratkaisut syntyy siinä, kun ei tule minkäänlaisia keskeytyksiä. Ja tätä kutsutaan syväksi työksi, deep work. Eli henkilö keskittyy, fokusoituu siihen yhteen tai kahteen asiaan, antaa sille ajan keskeytymätöntä aikaa. Ja se on myös semmoinen, mitä vaatii niin kuin semmoista niin kuin kognitiivisesti vaativa. Että se ei ole niin kuin semmoinen, tullaan käymään, mikä on niin kuin pintatyöllä ja deep workin erolla, syvällä työllä, mikä niillä ero on. Ja mitä sitten myöskin tapahtuu, on, että kun aivoilta kestää noin 20-25 minuuttia palata takaisin siihen syvään niin kuin, työhön, kun se herpaantuu. Eli jos puhelin soi tai sitten niin kuin joku keskeyttää, niin kaikki nämä, niin kuin se, että se aivot ehtii palaamaan taas siihen syvään niin kuin, työhön, niin se on semmoinen, mikä
tulee, niin kuin, se on niin kuin, se ottaa niin kuin meiltä koko ajan sitä aikaa. Ja inshallah tämä on niin kuin meidän niin kuin työpaja, mitä me tullaan käymään, jotta kun me keskitytään siihen, me saadaan yhdessä tunnissa tehtyä 3 tai jopa 5 tunnin asiat, syvää niin kuin kognitiivista vaativaa asiaa, ja ei sille, mikä niin kuin huutaa kovemmin, vaan se, mikä on tärkeää meille. Hyvä. Hyvä. Eli tässä on just tämä, niin kuin mitä mä äsken mainitsin. 23 minuuttia palata, kestää noin 23 minuuttia palata takaisin siihen syvään keskeytyksen jälkeen. Niin ajatelkaa, miten paljon siinä niin kuin säästyisi, jos sulla olisi tunti, sulla ei ole minkäänlaista niin kuin, ilman mitään keskeytymätöntä. Se on vaan siihen yhteen asiaan fokusoidut. Mitä te pystyisitte saamaan aikaiseksi? Toi on mielenkiintoinen kysymys. Enemmänkin tulee mieleen vaan se, että 7 tunnin työpäivässä on 18 keskeytystä, niin musta tuntuu, että mulla on varmaan 180. Joo, en Jokainen ihmettele. Joo, se, niin kuin Teams-ryhmä. asiakaspalvelussa ja silleen, niin siinähän Mm, tulee tosi paljon, niin koko ajan keskeytyksiä tulee ja niin kuin, tuntuu, että päivä on vaan niin kuin silleen, se on pelkkää niin kuin just, keskeytyksien armoilla vaan sille, että yhdestä asiasta sille toiseen pomppimista vähän niin kuin, että mm, en osaisi ajatella, miten niin kuin tunti niin kuin sitten, niin se on niin kaukana tämänhetkisestä elämästä. joo. Kyllä, kyllä. Ja sitten vielä tähän niin kuin syvään työhön, niin, siinä on sillä tavalla, että niin kuin huomaa niin kuin, esimerkiksi niin kuin kaikki nämä niin kuin suuret, ne, jotka ovat saanut tehtyä jotakin elämässä, niin ne on käyttäneet tätä syvää työtä. Ja jokaisella on tietenkin voi olla siellä eri nimityksiä sille samalle asialle, mutta loppujen lopuksi se palaa siihen, mitä ne tekee. Että ne keskittyy siihen yhteen asiaan ja antaa sitten sille niin kuin ajan. Ja tässä on niin kuin syvätyö ja pintatyö niin kuin näiden ero. Eli syvätyö esimerkiksi, jos sä kirjoitat, henkilö haluaa kirjoittaa saada kirjan valmiiksi, tai tekee artikkelin, tai mitä tahansa, mikä liittyy niin kuin kirjoittamiseen, koodaukseen, strategia, hän suunnittelee jotakin, niin kuin hän haluaa suunnitella viikoittain, miten hänen viikko sujuu, tai hänen kuukausi tulee sujumaan. Kaikki, mikä vaatii niin kuin täyden keskittymisen, eli hän haluaa luoda jotakin uutta asiaa, jotakin mitä on arvoa, sillä on jotain arvoa, niin kaikessa tämmöisessä tarvitsee niin kuin syvää työtä. Eli se voi olla sekä niin kuin, henkilökohtainen asia, tai se voi olla myöskin, että niin kuin työasia. Jos joku varsinkin on niin kuin, yrittäjä, sen pitää suunnitella, markkinointi pitää suunnitella myyntiä, kaikki tämmöiset asiat. Jos hän on ihan niin kuin päivätyössä, sama juttu, paljon kirjoittamista, paljon niin kuin, melkein jokaisessa työssä, niin kuin toimistotyössä on jonkunlainen tämmöinen niin kuin, kirjoittamista liittyvä, niin koodausta se tekee. Kaikki tämä, niin se vaatii semmoista syvää työtä, jotta sä saat laadukasta työtä. Ja just sille, että se vie sen, niin kuin, jos sä saat 1 tai 2 tuntia, sä pystyt tekemään sillä niin paljon, saat niin paljon aikaa, kun se olisi semmoista hajanaista, koko ajan keskeytetään henkilöä. Ja taas pintatyö on just tämmöiset sähköpostit, pienet palaverit, tiedoston järjestäminen, kaikki tämmöiset, mitä niin kuin ei tarvii semmoista, että sä keskityt siihen, että se ei vaadi sulta sitä täysin keskittymistä. Mutta nämä on ne, mitkä ei kasvata sitten osaamista. Ne ei kasvata sun niin kuin, tietoa tai taitoa. Se, että sä vastaat sähköpostiin tai koko ajan oot jossain niin kuin palaverista toiseen tälleen, niin ne ei ole semmoisia, mitkä kasvattaa sun osaamista. Ja kun henkilö tekee syvätyötä, niin aivokapasiteetti tarvii tosi paljon, joten myöskin sen syvän työn jälkeen, niin hänen pitää myöskin rentoutua. Että hän ei voi olla koko päivä sanoa, että mä oon syvässä työssä ja tämän jälkeen niin hän menee taas niin kuin tekemään jotain muuta, vaan hänen pitää rentoutua, koska aivokapasiteetti se vie tosi tosi paljon. Ja
tosiaan me tarvitaan näitä molempia, me tarvitaan sekä syvätyötä että pintatyötä. Että sä et voi sanoa, että mä en halua vastata mun sähköposteihin tai mä en osallistu palavereihin. Mutta se, että mihin palavereihin sä osallistut, siihen sä voit vaikuttaa, mutta sä et voi sanoa, että mä en osallistu kaikkiin palavereihin. Joo, eli me tarvitaan kumpaakin, mutta mitä yleensä tapahtuu, niin useimmilla meistä niin se pintatyö syö se koko päivän, eikä sille syvälle työlle jää tarpeeksi tilaa, jos lainkaan. Joten kun meillä ei ole sitä syvätyötä, deep work-sessiota ei ole, niin me hukutaan siihen koko ajan pintapuoliseen työskentelyyn. Kuka pystyy samaistumaan tähän? Joo, samaa mieltä, samaa mieltä. Joo. Okei, hyvä. Joo, sano vaan. Joo, ehdottomasti se niin kuin, toi syvälle työlle niin kuin, pitää jättää aikaa ja siinä usein on se niin kuin, nimenomaan se, että se luo niin kuin, eniten arvoa. Että mullakin niin kuin, töissä, että kaikista parhaat, mistä mä oon saanut niin kuin, kiitosta, on ollut oikeastaan semmoiset asiat, mihin mä oon jättänyt aikaa ja mä oon kokenut, että ne on ehkä silleen, ei ole ollut niin arvokkaita, koska mä oon tehnyt ne niin kuin, rauhassa ja hitaasti ja niin kuin, mutta sitten loppujen lopuksi sitten esihenkilö vaikka antanut kiitosta, että hei, onpa hyvä juttu. Kun taas sitten semmoinen päivittäinen juokseminen paikasta toiseen, niin siitä ei ole koskaan niin kuin ollut mitään iso arvoa kenellekään, se on vaan se päivittäinen normaali rutiini. Joo, just näin. Just näin. Joo, hyvä. Okei. Sitten seuraavaksi mennään, että niin kuin, miksi tämä on tärkeä sitten, mitä me hyödytään. Ja tämä on tosi hyvä siinä, kun me ymmärretään, mitä me hyödytään siitä, niin sitten me aletaan niin kuin arvostamaan sitä asiaa enemmän. Eli mitä me hyödytään siitä, kun me tehdään sitä deep workia, että tunnin tai 2 tuntia ilman mitään, että meitä keskeytetään, niin keskitytään siihen yhteen tai kahteen asiaan. Niin ensimmäinen on, että me saadaan enemmän aikaan. Vähemmässä ajassa saadaan paljon enemmän, eli meistä tulee tehokkaampia. Yhdessä tunnissa me pystytään saamaan enemmän aikaiseksi kuin 4 hajanaisesti tehtyä. 4 tunnissa tehdään jotain hajanaisesti. Eli se on ajattele, jos sä saat yhdessä tunnissa tehtyä niin kuin 1 tunti vs niin kuin 4 tuntia. Eli sä pistät 1 tunnin, sä voit suunnitella, sanotaan sun koko viikon yhdessä tunnissa. Tai yhdessä tunnissa sä kirjoitat jotakin ja sä jatkat sillä tavalla, niin miten paljon sä saisit aikaiseksi niin kuin, artikkeleita tai kirjoja tai asia, mikä on sulle tosi tärkeä, mihin sä keskität sun energiaa. Ja sitä kautta sä pystyt antamaan sitä laatua. Hyvä. Ja se on just se toinen, parempi työn laatu, koska se on syvempi, sä oot keskittyneempi, niin sitä kautta se keskittyneisyys on täydellinen, ratkaiset ongelmia, joita et ratkaisisi, jos olisit hajamielinen. Jos sulla on monta niin kuin, rautaa tulessa, sä et pystyisi ratkomaan, koska sä et pystyisi syvemmin menemään siihen. Kolmas on se, että se niin kuin, uran eteneminen. Eli tämä on semmoinen todella niin kuin kilpailuetu siinä, että sä pystyt niin kuin sun uraa etenemään sillä tavalla, että sulla on syviä työhetkiä, jolloin sä pystyt nopeammin niin kuin menemään sitä urarappusia eteenpäin. Ja sä pystyt erottumaan, koska sä oot henkilö, joka saa asiat tehtyä. Vaikeat, ei semmoisia pinta niin kuin työtä, vaan saa tehtyä niitä juuri tärkeitä asioita, mihin tarvitaan syvää työtä, miettimistä, pohdiskelua, keskittyneisyyttä. Kaikki nämä tulee siinä tulee. Ja mikä myöskin tosi tärkeää, niin flow. Joo, ja sitten 4. on myöskin, että sun hyvinvointi ja flow-tila säilyy siinä. Eli
tuntuu hyvältä, kun sä saat aikaiseksi pienessä ajassa, kun henkilö, sä kasvatat sitä sun aivokapasiteettia, että sä pystyt keskittymään yhteen asiaan niin kuin pitkään aikaan, niin se tuntuu hyvältä, että sä saat, sä saat niin kuin aikaiseksi monta asiaa ja uppoudut siihen merkityksellisellä tavalla kokonaisvaltaisesti, niin sä nautit siitä enemmän. Sulla tulee sitä tasapainoa ja merkitystä paljon enemmän. Joo, tervetuloa vaan, Afnan. Me aloitettiin. Mä voin kerrata sitten myöhemmin sulle siitä. En, joo, tässä on joitakin niin kuin syvän työn niin kuin hyveitä tai mitä me hyödytään siitä. Mitäs teille, herääkö teille tästä mitä? No ainakin tuo on ihan hyvä toi syvän työn keskittyminen, niin mun mielestä on ihan hyvä keskittyä tuohon syvän työhön, mutta kannattaa niin ottaa yksi päivä kerrallaan, että tavallaan että ei niin tee monta sen tuntia, niin siis tavallaan kun toi vähän vaikuttaa stressiin, niin aina parempi pienet työtunnit tai silleen tehdä niin kuin syvätyötä, ettei tai aina pienempistä parempi aina, ettei tarvitse tehdä niin monta niin kuin syvää työtä yhdellä kerralla. Kyllä, joo. Joo, siis kun henkilö keskittyy siihen, kun tekee tämän niin kuin deep workin, niin se on semmoinen oikeasti, se vaatii energiaa sille, että ja siis pitää just ottaa, varsinkin jos ikinä ei ole tottunut siihen, ei ole niin kuin tehnyt, niin koska nykyään on sillä tavalla, että me halutaan just tämä, niin kuin me eletään niin kuin semmoisessa maailmassa, missä on, niin kuin, me halutaan saada nopeita tuloksia. Joo, Ja sitten just tällä, niin kuin, että kaikki on niin kuin, tiedätkö, niin kuin napin painalluksen takana. Että joo, sulla on siinä niin kuin sosiaalimedia, nopeasti saat niin kuin semmoinen niin kuin, niin kuin tuloksia tai nopeasti sä näet jotakin siinä, niin, mutta kun tämä syvä työ oikeasti se vaatii tosi niin kuin, se ottaa sulta tosi paljon niin kuin energiaa ja just sen takia, toi on mielestäni tosi hyvin, mitä sä sanoit, Ahmed, niin että mistä aloittaa sitten, että just pienistä, ei suuresta. Ja tämä on mielestäni tosi tärkeä, että välillä mistä niin kuin tulee, että henkilö ehkä ymmärtää, että tämä syvä työ on tosi tärkeää verrattuna niin kuin pintatyöskentelyyn, mutta sitten hän ehkä yrittää niin kuin tehdä semmoisen ottaa niin kuin haukaista suuren palan, mitä hän ei ole tottunut. Ja sen takia mä itse niin kuin silleen suosittelen, että just silleen niin kuin 25 minuuttia, niin aloittaa siitä vaikka. Jos sekin on liian paljon, että henkilö ei ole tottunut, kokeilee vaikka 10 minuuttia, 15 minuuttia. Aloittaa siitä ja tekee sen säännöllisesti, että keskittyä. Eli me halutaan, että se kapasiteetti, meidän kapasiteetti pikkuhiljaa niin kuin kasvaa. Kapasiteetti kasvaa siinä. Ja jos henkilö ei ole tottunut siihen, niin sitten niin aloittaa sen rauhallisesti. Eli yksi, sä valitset sun tehtävä, mitä sä haluat, niin kuin mikä se sun se deep worki, esimerkiksi kirjoittaminen, se suunnitteleminen, vaikka viikon, mitä sä haluat tehdä tämän viikon ajan, että sä suunnittelet sun kalenteri, tai sä kirjoitat jotain tai koodausta, tai kaikki mikä vaatii semmoista niin kuin, paljon semmoista aivokapasiteettia, että sun pitää keskittyä siihen. Niin sä valitset tämän yhden tehtävän, sä poistat kaikki häiriöt fyysisesti, eli puhelin menee pois, joko pois päältä tai toiseen huoneeseen, ei mitään niin kuin, telkkaria tai mitään muuta. Ja myöskin sit siinä on samalla niin, ihmiset. Eli ne on myöskin ne häiriötekijöitä, että sä menet joko omaan huoneeseen tai sä menet johonkin, missä niinku sä tiedät, että kuka häiritse. Kirjastoissa esimerkiksi on hyviä paikkoja, missä niinku ei saa puhua, ei mitään. Ja sit sä otat jonkun vaikka vettä tai kahvia tai teetä, mistä sä tykkää, ja sä istut sit siinä. Eli poistat kaikki ne fyysiset häiriötekijät, ulkoiset häiriötekijät ja myöskin ne sisäiset häiriötekijät. Eli jos sulla on jotain semmoista, mitä sä mietit, pohdiskelet, kirjoitat vaikka paperille kaikki ja sitten sä mietit ne myöhemmin.
Ja sitten on todella tärkeää, että sä käytät ajastinta. Koska me voidaan jokainen sanoa, että voi luulla, että, niin kuin, että sä oot ollutkin 25 minuuttia, mutta sä oot ollutkin ehkä 10 minuuttia vaan siinä. Olette varmaan huomanneet, että niin kuin, aika on tämmöinen niin kuin, tosi, jokainen niin kuin miettii, hei mä oon tehnyt 2 tuntia tätä, niin huomaakin, että oon tehnyt vain 40 minuuttia jotakin asiaa. Se on helppo, niin kuin, se voi niin kuin, juksata siinä. Niin sen takia se on hyvä, jos ei ikinä ole tehnyt, niin maksimissa mä sanoisin, että aloittaa 25 minuuttia. Ja sitten alkaa sitten vahvistaa. Niin mikä yleensä sitten suositellaan niin kuin syvätyötä niin kuin päivässä, jos haluaa tehdä joka päivä, niin 3-5 tuntia, jos pystyy. Mutta sitten meillä on jokaisella omat niin kuin, rajoitteet, omat niin kuin, haasteet, omat tiedätkö, niin kuin, työt ja tälleen. Niin mitä mä itse suosittelen on, jos tekisi päivittäin 1 tunnin deep workia. Jos ei pysty tekemään joka päivä, joka toinen päivä, tekisi vähintään 1 tunnin. Jos tämä on liikaa, niin 0,5 tuntia päivittäin. Niin löytää ensinnäkin, että löytää oman sen, niin kuin, mistä pystyy aloittamaan. Eikä mieti liikaa just sille, että mä en pysty tekemään tätä. Aloita niin pienestä, että sä pystyt aloittamaan. Jos pystyt saamaan 0,5 tuntia joka päivä, jos sä vaikka saatkin 15 minuuttia joka päivä, niin sä aloitat sitten siitä 15 minuuttia joka päivä. Joo, ja tämä on just silleen, että tämä on niinku silleen konkreetti, että me halutaan saada se deep work, se syvä työ, niin nyt kun me ymmärretään, miten tärkeä se on, me käytiin tässä joitakin, miksi se on tärkeää, mitä me hyödytään siitä, niin me halutaan saada siitä teoriasta käytäntöön. Ja tällä tavalla me saadaan se käytäntöön. Että samalla tavalla kun me mennään salille, niin me emme aloita siitä suuresta painosta. Jos me aloitetaan siitä suuresta painosta, niin selkä tulee kärsimään, jos ei mene poikki. Mistä me aloitetaan? Me aloitetaan pienestä painosta. Ja pikkuhiljaa me vahvistetaan, meidän lihasmassa kasvaa, meidän muisti kasvaa, me pystytään sitten enemmän sitten niin kuin painoa ottamaan. Ja samalla tavalla tämä, me aloitetaan pienestä deep workista, pikkuhiljaa me suurennetaan. Tai sitten me voidaan, että jos meillä on jotkut päivät esimerkiksi vapaa, esimerkiksi lauantai, sunnuntai, tai jos meillä on joku muu päivä vapaa, niihin me voidaan pistää 2 tuntia, ja muut päivät me pistetään vaikka 0,5 tuntia. Samalla tavalla kuin me suunnitellaan meidän kalenteria, me suunnitellaan niitä slotteja, blokataan aikoja sille deep work-ajalle. Hyvä. Tuleeko tästä mitään pohdintoja esiin? Mua mietityttää toi niinku syvä työ, kun niinku, mä ymmärrän tämän, niinku, että tässä ei ole niinku häiriötekijöitä. Musta tuntuu, että niinku häiriötekijät, mitä, mitä varmaan monella muullakin on niinku nämä älypuhelimien tuottamat niinku häiriötekijät ja ilmoitukset on niinku ehkä nykyajan niinku pahimmat häiritsijät ja tietysti niin kuin muut ihmiset häiritsee myös aika paljon, että niiden niin kuin eliminoiminen edes lyhyeksi aikaa on niin kuin luo tosi paljon niin kuin sitä keskittymistä niin kuin lisää tai helpottaa keskittymistä. Mutta mä mietin tätä syvää työtä, että liittyykö tähän myöskin niin kuin, muita elementtejä, että onko se, niin kuin se, että vaan yhden tehtävän valitseminen myöskin sen lisäksi, että ei ole häiriötekijöitä, ja se, että se on tarpeeksi pitkä. Niin, eli mun kysymys varmaan on se, että miten tämä syvä työ niin kuin määritellään, että mitä kaikkia niin kuin elementtejä tässä on. Joo, joo, tuo on tosi hyvä kysymys. Mennään vähän taakse. Mä hieman kerroin siitä, mutta ei mitään, käydään uudestaan. Eli mihin me käytetään sitä syvää työhön. Että esimerkiksi me halutaan opiskella, sanotaan vaikka henkilöopiskelija. Ja kun hän on opiskelija, niin hänen pitää syventyä siihen, että hän ymmärtää sitä, mitä hän opiskelee. Joten siinä on paljon niin kuin hakemista, paljon kirjoittamista, paljon lukemista tulee siinä. Niin se on se hyvä, esimerkiksi mihin voi niin kuin siihen syvää työhön käyttää.
Toinen voi esimerkiksi olla, että sä suunnittelet jotakin, eli sä haluat suunnitella sun viikon, sun kuukauden, sulla on jotain semmoinen projekti, mikä niin kuin vaatii semmoista syventämistä, että sun pitää tehdä. Eli jokainen meistä käyttää sitä deep workia eri tilanteisiin. Joku voi käyttää sitä työpaikkaan, joku voi käyttää sitä niin kuin henkilökohtaisen elämään ja myöskin elämän eri alueisiin. Sait Okei, sä? joo, tämä selkeytti jo. Se on Joo, varmaan niin kuin sitten nykyään ongelma, että niin kuin meillä on niin paljon tätä niin kuin pintatyötä ja kyllä. häiriötekijöitä, että me unohdetaan niin kuin tämä syvän työn niin kuin arvo. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, Ja esimerkkinä tässä myöskin, sanotaan, että tässä on pintatyöskentely, tässä on niin kuin sähköpostit, mutta sanotaan jonkun työ on, että hän vastaa niihin sähköposteihin. Se on hänen työ, eikö niin? Joten hän voi käyttää sitä Dworkia just tähän sähköpostin vastaamiseen. Eli hän ottaa semmoisen slotin, niin kuin tunnin, 2 tuntia, että hän ei tee mitään muuta, kuin pistää sen niin kuin vastaa niihin, niin kuin hän käyttää sitä syvätyöskentelyä siihen, että hän vastailee siihen niin kuin sähköposteihin. Eli hän joo, kyllä. käytti, hän käytti siihen niin kuin fokukseen, niin kuin just siihen työpaikkaan. Mutta sitten meille, muille, niin sähköpostien vastaaminen, niin se on vain enemmänkin, että meille riittää, sanotaan 3 kertaa, jos me katsotaan aamulla, katsotaan kerran, sitten katsotaan kello 12 ja vaikka illalla kello 6. Jos me katsotaan noin 3 kertaa se meidän sähköpostit, se on meille riittävä. Ne muut on vaan, niin kuin, että me haetaan siitä enemmän dopamiinia kuin, että se olisi semmoinen meidän työ, vaan me halutaan, että onko se jotain muuta. Me ollaan vaan siitä jännityksen haku siitä, että onko sulla jotain uutta. Joo, tuo pintatyö on semmoista niin kuin pomppimista. Exactly, että me pompitaan koko ajan silleen, me ollaan niin kuin silleen, me huomataan esimerkiksi niin kuin, just silleen pomppi, sitä on tuo hyvin mitä sä sanoit, että me pompitaan sit siinä. Joo, nyt mä sain paremmin kiinni tästä. Joo, joo, joo. Ja sitten tässä oli just silleen, mitä mä niin kuin sanoin, eli valitse yksi tehtävä, niin se voi olla myöskin 2 tehtäväkin, mutta mä haluan ensin, että te opitte sen, niin kuin, sen periaatteen, että se voi olla välillä jopa, että niin kuin, hei, mulla on nämä 3 asiaa, mitä mä haluan tehdä mun deep work aikana. Mutta ensin, että me opitaan se, otetaan yksi tehtävä ja keskitytään siihen, päästään siihen flow-tilaan, eli siihen keskittyneisiin, mistä me nautitaan sitten. Me ollaan just silleen, mainitsin tässä, että yksi, mikä kun sä pääset deep fokukseen, että sä huomaat, että sulla tulee se flow-tila. Ja se on myöskin, mikä edistää sitä hyvinvointia, että jes, sulla tulee semmoinen, että mä oon onnistunut tässä. Mä pystyn saamaan, tekemään asioita, saavuttamaan asioita loppuun asti. Mä saan pikkuhiljaa pääsen tuloksiin. Mutta se voi olla esimerkiksi just tälleen, sä valitset esimerkiksi, että yksi on semmoinen, että mä suunnittelen mun viikon, toinen voi olla, että hei mä haluan lukea tämän kirjan ja ottaa siitä noutteja. Ja kolmas on, että hei mä kuuntelin jonkun luennon ja mä haluan ottaa siitä käydä läpi mun ne mitä mä otin, ne luennon, mitä mä kirjoitin ylös, niin mä haluan kirjoittaa todella hyvin. Ja sit sä käyt niitä, ettei mitään muuta kuin näitä asioita. Ja sitten just tämä on yksi tosi tärkeä, jos sä et poista niitä häiriötekijöitä, niin se koko ajan tulee, sä koko ajan herpaannut ja sitten koko ajan sul tulee, että sä menet on-off, mikä ei sitten hyödytä sinua ollenkaan. Ja se on tärkeä myöskin se ajastin. Se on tosi tärkeä, että mä sanoisin, että 25 minuuttia maksimissaan aloitat siitä, jos et ole aikaisemmin tehnyt deep workia. Jos sulla ei ole kokemusta, niin sä voit mennä hyvin 45 minuuttia, jopa tunti voit mennä. Mutta maksimissaan esimerkiksi sanotaan, että jos sulla on 2 tuntia, sanotaan, että on joku viikonloppu ja sä haluat tehdä 2 tuntia, niin kun sä oot tunnin kohdalla, niin sit sun pitää pitää pieni breikki. 5 tai 10 minuuttia sä pidät breikin, tauon pidät, mutta siinä tauon aikana niin sä et mene mihinkään sosiaal mediaan tai mitään muuta. Sä vaan siinä vähän liikut ja vaikka punneruksia teet tai meet juomaan tai vessaan ja sitten sä menet takaisin siihen deep workiin. Me ei haluta, että sä teet jotain semmoisia pintatyöskentelyä tai tämmöistä muuta, mikä sitten saa sut pois sieltä syvästä työstä. Eli sä et saa mennä katsomaan mitään leffoja tai sä et saa mennä hakemaan puhelinta sillä aikaa. Tämä on tosi tärkeä myöskin.
Toi on itse asiassa tosi hyvä huomio, koska mä oon usein tehnyt tota syvää työtä, niin tajuamatta siis, että se on syvää työtä, mutta Joo, välissä katsonut niin kuin sosiaalista mediaa, niin en ole koskaan tajunnut sen vaikutusta, mutta kyllä. Joo, se on just se, että sitten se siihen paluu on ollut sitten vienyt taas toiset, varmaan sitten 10 niin kuin minuuttia, 10-15 minuuttia, niin kuin kyllä, on kyllä. taas siinä. Joo, toi on sillä tavalla, että niinku, en, silleen, niinku, ja just tolleen, niinku, sä aloitat pienestä, sä alat niinku, pikkuhiljaa niinku, kasvattamaan sitä niinku, fokuslihasta niin sanotusti. Joo. Ja tässä on tosi hyvä niinku, yksi parhaista esimerkkeistä, mitä, mikä tulee niinku, keskittymiseen, on samalla lailla kuin jos aurinko on tosi kuuma, niin se ei polta kasvia, se ei polta sitä ruohoa. Mutta sitten jos sulla on niinku suurennuslasi ja sä pistät sinne aurinkoon, niin se auringon energia pystyy polttamaan sen koko ruohon. Ja tämä on sen takia, että sä fokusoit sitä energiaa. Nyt sä fokusoit, sulla tuli niin kuin laserfokus niin sanotusti, ja se saa sen energian, niin kuin sitten sä saat, niin kuin, se on niin kuin, saat niin kuin energia nyt. Sun energia on nyt keskitetty, joten sä saat tosi paljon enemmän aikaiseksi. Tämä on mun mielestä yksi parhaimmista niin kuin esimerkkeistä, mitä mä niin kuin, pystyn antamaan. Ja tämä on se deep focus. Se suurennuslasi on se deep focus. Ja se, että se aurinko on, niin se on se, että niinku, se on se pinta niinku sanotaan pintatyöskentely. Että okei, sä saat jotain aikaiseksi, että sä oot päässyt eteenpäin, mutta sitten kun sä oot siinä deep focus, sit sä pääset kunnolla. Se on ihan eri, niinku, sä oot eri, niinku, tiedätkö, eri niinku tämmöisessä en, eri niinku asteessa. Hyvä. Tuleeko muilla mitään tässä? Eipä oikeastaan. Todella mä oon samaa mieltä tuon Mahmudin kanssa, mitä se oli sanonut. Tuo puhe on erittäin vie tavallaan sun aikaa ja vie sun toiseen maailmaan. Niin no tavallaan jos sä haluat tehdä toi syvää työtä, niin ainakin mä oon huomannut sit kun mä teen tollasia syvätöitä, niin mä huomaan, että mun menee aika paljon aikaa siihen, että mä saan tehtyä töitä, mutta sitten mä oon sit sen jälkeen mä otan taukoa, mutta sen tauon aikana mä oon puhelimessa, niin tuntuu ihan kuin se syvätyö ei oikein ole Kyllä, mitään. joo, hyvä. Hyvä. Okei. Ja tässä on tämä sitten viikko, joka jättää tilaa tärkeille. Eli mä itse tykkään suunnitella joka sunnuntai. Mulla on semmoinen sunnuntai-istunto, että missä mä käyn läpi, mitä mä tein viime viikolla, ja sitten mä suunnittelen seuraavan viikon. Ja sitten siinä, kun mä suunnittelen, niin siinä se on se istunto sitten, että mitkä asiat tai mikä on yksi asia, joka tekee viikosta merkityksellisen. Eli sitten sä pystyt suunnittelemaan sun viikon, että okei, milloin sä menet salille, milloin sä teet työt, tai milloin sä opiskelet, milloin sulla on vapaa-aika, milloin sä teet sitä deep workia, ne slotit. Ja muistakaa tämä, että jos se ei ole kalenterissa, kalenteri ei ikinä valehtele. Jos se ei ole kalenterissa, niin se ei ole tehtynä. Mun mentorilla oli semmoinen tapa, että hän aina sanoi, että okei, kun sä haluat tehdä jotakin, niin sitten hän kysyy, että onko tämä sun kalenterissa? Niin hän aina aloittaa siitä, että kun se on kalenterissa, tietenkin voi olla, että välillä, jos joku kalenterissa ei tapahdu, mutta se on todennäköisempi, että se tapahtuu, kun se on kalenterissa. Eli siinä sunnuntai-iltana on hyvä aika suunnitella se just niin kuin lohkovaraus. Niin kuin sä blokkaat aikoja, milloin sä menet töihin, milloin sä pystyt pistämään tämän deep workin. Ideaalisinta olisi se, että sä teet sen saman aika joka päivä. Mutta jos sä et pysty tekemään, niin varaa sen ajat valmiiksi, valmiiksi siihen kalenteriin. Et jos esimerkiksi jollakin on tämmöistä vuorotyö esimerkiksi, niin se on vaikea samaan aikaan tehdä tai se on jotain muita menoja, kaikkea tämmöistä. Mutta tärkeintä on, että aloittaa ja pikkuhiljaa, niin jokaiselle meille tulee se oma rytmi, jolla me pystytään sitten saamaan sitä deep workia osaksi meidän elämää mukaan. Se on elämän tyyli.
Joo, eli ja tämä on tosi hyvä, että niin kuin, viekö tämä kohti sitä asiaa, mitä sä haluat tehdä, sun tavoitteita, vai onko tämä vaan se kova äänisin? Eli mikä voittaa sun kalenterissa? Siinä mikä kova äänisin, että sun pitää sammuttaa sitä tulipaloa, vai onko se semmoinen, että sä oot suunnitellut, sulla on niin kuin aikomus jo tehtynä silloin valmiiksi? Ja tämän takia mä itse suosittelen, me voidaan joku kerta käydä semmoinen niin kuin Baraka Journalin, mitä mä itse käytän ja suosittelen tosi paljon, että siinä on se, että suunnittelee sen viikon, käy joka päivä sitten sen viikon, ja sitten loppuviikossa semmoinen yhteenveto, että miten tämä viikko on sujunut, että miten mä oon päässyt eteenpäin mun tavoitteissa, mitä jäi tekemättä, minkä vuoksi ne jäi tekemättä ja niin edelleen, jotta sä pystyt kehittymään. Niin se on tärkeä. Ja Deep Work just niin kuin auttaa sua tässä suunnitteluvaiheessa, toteuttamisessa, kaikissa näissä, niin se on semmoinen, mikä auttaa sinua eteenpäin sun elämässä. Ja ongelma on tämä yleensä, että se viikko, jos sä et ole suunnitellusti täyttänyt, niin se tulee täyttymään automaattisesti. Te olette varmaan nähnyt tämän. Tämä on varmaan teille niin kuin ihan semmoista niin kuin selkeä. Kalenterikutsu tulee, viestejä tulee, nopeat pyynnöt tulee, kaikki nämä tulee. Eli se, mikä huutaa kovemmin, niin tulee. Mutta jos sulla on jo valmiina, niin sit sä pystyt, jos joku pyytää jotakin sulta, sanot, hei, valitettavasti mä en pysty tekemään tähän aikaan, mutta mä pystyn tekemään sen toiseen aikaan, vaikka niin kuin X aikaa. Joo. Tai jos sä et tee tolla tavalla, niin helposti niin kaikki häviää siinä, mikä on se äänekkäimmin, se häviää, kaikki muut tulee häviämään. Ja yleensä tähän riittää 10-15 minuuttia riittää se, että sä suunnittelet. Ja pikkuhiljaa, kun sä oot suunnitellut, niin sit siinä alkaa tulemaan sulla semmoinen, että sulla alkaa, niin kuin, se on osa sun sunnuntai niin kuin, päivää, niin se alkaa niin kuin, luonnostumaan sitä, mitä sä teet koko ensi viikolle. Hyvä. Hyvä. Miten sitten rakentaa sitä systeemiä pysyväksi? Miten rakentaa systeemiä pysyväksi? Yksi on se, en, ja tämä on se just niin kuin se ideaalisin, että meillä on se ankkuriaika. Joka päivä me yritetään samaan aikaan tehdä sitä. Sittenhän se on niin kuin semmoinen pysyvä. Eli kello 6-kello 7 on mun deep work-aika. Tai sitten aamuisin niin kuin kello 6-kello 7 on mun deep work-aika. Tämä olisi se ideaalisin aika. Jos sä et pysty tekemään samaa aikaa joka päivä, niin vähintään, että se on sun kalenterissa, että hei, tämä on se deep work-aika. Ja sitten rituaali. Ennen kuin aloitat, niin sulla pitää olla jonkunlainen rituaali. Eli tällä mä tarkoitan sitä, että joku, joka niin kuin kertoo niin kuin sun niin kuin, sisäiselle kellolle, että niin kuin, nyt mä aloitan sen. Eli esimerkiksi sulla on se kahvi tai tee, ja sä menet istumaan, ja puhelin sä viet jonnekin muualle. Ja istut siinä ja sanot vaikka bismillah. Nyt se alkoi. Tai sitten sulla on joku kynä ja paperi, sä istut siinä. Se on se rituaali, millä sä aloitat just ennen kuin sä aloitat. Ja sitten se tyyli, siinä on erilaisia tyylejä, mitä niin kuin, mä en nyt siihen halua keskittyä, mutta siinä on niin kuin, yksi on niin kuin, silleen, sä voit tehdä niin kuin, kerran viikossa, jotkut on tekee niin kuin, koko päiväinen, niitä on erilaisia tyylejä, mutta se mitä mä itse suosittelen, on, että aloittaa just silleen, että joka päivä yrittää tehdä sen niin kuin samaan aikaan. Tai joka päivä on niin kuin, sä oot suunnitellut sun kalenteriin sen ajan, minkä sä haluat aloittaa. Ja sitten viikkokatsaus. Eli jos silloin sunnuntaina sä katot, sä reflektoit ja säädät sitten, että hei, mikä onnistui mulla ja miksi se onnistui, tai mikä ei onnistunut ja minkä vuoksi ei onnistunut, ja sen mukaan sitten sä säädät sitä rituaalia, ei sä säädät sitä syvää työtä. Ja tämä on tosi tärkeä myöskin, että se palautuminen. Että on samalla lailla, jos sä oot niinku ollut jossain salilla, ja sä oot vetänyt ihan niin kuin 0-100, sen jälkeen sä tarvit palautumisen. Ja tämä syvä työ, se oikeasti vaatii tosi paljon energiaa. Sen takia se on tosi tärkeää, että myöskin sulla on niin kuin syviä palautumisia, syviä taukoja, että sä menet kävelylle, rentoudut. Ja tämä ei tarkoita, että sä oot somessa, koska se ei rentouda. Sun aivot toimii koko ajan, kun sä oot siinä kännykän ääressä. Vaan semmoisia just semmoisia, että sä vaikka teet nyt semmoisia niin kuin hengitystöitä,
hengitysharjoituksia teet, tai sä menet pienelle kävelylle, jotain tommosia pieniä asioita teet, mitä pystyt sitten, mutta ei, että sä oot siinä niinku, sä oot niinku somessa tai kattelet leffoja. Se ei ole se, että se aivot ei rauhoitu siitä. Se ei ole semmoinen taukoaika aivoille. Hyvä. Tuleeko tästä systeemin rakentaminen tai sitten se edellinen, että viikko, joka jättää tilaa tärkeille, onko se näissä kahdessa, tuleeko näistä mitään? Me voidaan käydä myös kysymykset siinä lopussakin. Joo, alright. Ja kun tämä on tämmöinen niinku uusi asia, että me tiedetään, että se on tosi tärkeä, mutta siitä huolimatta aina tulee, kun henkilö haluaa muuttaa hänen tapaa, tottumuksia, niin siinä tulee aina jotain esteitä. Eli nämä esteet ja miten me voitetaan. Ne esteet yleensä on just niin kuin ne ulkoiset esteet, ihmiset, tai sitten niin kuin just ne sisäiset esteet, niin kuin, että ei ole tottunut koko ajan, niin kuin on niin kuin tottunut siihen, niin kuin, että katsoo puhelinta tai puhelin on koko ajan kädessä. Kaikki tämmöiset esteet, niin huomaa niitä, huomaa ensinnäkin niitä esteitä, jos, on, niin kuin, jos sä oot työajalla, sä et pysty tekemään miten sä haluat, sä et pysty kontrolloimaan ehkä kalenteria, aina tulee jotain kiireellistä. Ja nämä on ne, että miten pystytään sitten näiden esteitä niin kuin tasapainottamaan. Onko teillä jotain hyviä nämä tyypilliset esteet? Ei voi sanoa ei pomolle, ei pysty kontrolloimaan kalenteriaan, aina tulee jotain kiireellistä. Miten te näette niin kuin, nämä 3 estettä? Miten te voittaisitte niitä tai ratkaisisitte? Tuo on vaikea kysymys tietenkin, kun just nuo kaikki 3 ongelmaa on samaan aikaan, että Mm, riippuu mikä, että ei kontrollia kalenteriin. No, tietysti riippuu mitä sillä tarkoitetaan. Tarkoitetaanko sitä, että kokee, että ei ole niin kuin hallinnan tunnetta siihen kalenteriin, että se on eri asia kuin se, että vaikka työ määrittää kalenterin kokonaan. Se voi olla niin kuin sit oman kontrollin ulkopuolella. mm, joo. Kyllä. Eli no, joo, no ei voi sanoa ei pomolle, niin sun on pakko tehdä sitä syvää työtä töissä. Mutta ethän saa koko ajan 24 tuntia, niin et saa töissä. Et sun pitää suunnitella samalla tavalla, kun sä suunnittelet sun saliajat, niin sun pitää suunnitella sun syvätyöajat. Jos sä näet sen, jos sä huomaat, että tämä on tärkeä osa sulle, tämä on tosi tärkeä asia, niin kyllä sä sitten niin kuin yrität löytää sille ajan. Ja sama juttu niin kuin kontrolloida kalenteria, niin mitä sä tarkoitat sillä, että sä et pysty kontrolloida sun kalenteria, että kyllä sulla niin kuin, uskoisin, että niin kuin suurin osa meistä suurin osa meillä on, niin kuin, pystytään kontrolloimaan niin meidän kalenteri, tai vähintään niin kuin viikonloput, niin pystytään jotain tunteja saamaan. Se on vaan, että miten me käytetään meidän kalenteria. Ja sitten tämä niin kuin aina tulee jotain kiireellistä. Se voi olla totta, että jotain kiireellistä tulee, mutta miten sitten miten sä oot niin kuin, ottanut sitä huomioon? Että kyllähän puhelin koko ajan soi, ja nykyään on ihan normaali, että puhelin soi niin kuin 24 tuntia. Että joku soittaa sulle keskellä yötä, että hän haluaa, ja toinen haluaa, että sä vastaat häneltä heti. Mutta se on vaan, että miten sä niin kuin, oot päästänyt ihmiset niin lähelle, että ne odottaa sulta sillä tavalla. Et tietenkin jos jotain tulee niin kuin elämää ja kuolemaa kiireellistä, niin mä ymmärrän sen. Mutta jos tämä on sulle myöskin, jos sä priorisoit sillä tavalla, että syvä työ on sulle tosi tosi kiireellinen asia, tosi tosi tärkeä asia, niin se kiireellinen ei tarkoita aina, että se on niin kuin se on tärkeä asia. Samalla tavalla, että sä näet esimerkiksi, kun puhelin soi, niin meillä on aina semmoinen, yleensä meillä tulee sille, että meidän on pakko vastata siihen.
Mutta meidän ei ole pakko vastata, jos se on kiireellinen asia, mutta se ei ole ehkä tärkeä asia. Ymmärsittekö sen eron? Joo, ja usein ne kiireelliset asiat ei ole tärkeitä asioita. Usein ne tärkeät asiat on niitä, mitä ajattelee, että joo, mä teen ne jossain vaiheessa, kun on parempi aika ja vähän enempi tilaa kalenterissa, mikä ei tule koskaan sitten. Mikä ei tule koskaan. Juuri näin, just näin, just näin. Ne tärkeät asiat yleensä ne jää siihen just se äänekkäimpien asioiden alle. Ja sitten ne unohtuu. Ja tämän takia se on tosi tärkeää, että meillä on semmoinen just tämä, tässä niin kuin mainittiin, tämä on tosi tärkeä, että sä reflektoit ja säädät. Sulla on semmoinen viikkokatsausaika, että hei, mitä mulle onnistuu tämän viikon aikana? Missä mä onnistuin ja minkä takia. Ja suurin osa mä voin sanoa, että 90% minkä takia se asia onnistui, on, että henkilöllä on jonkunlainen systeemi. Hänellä on tietty aika, milloin hän menee salille, tietty aika, milloin hän menee nukkumaan, tietty aika, milloin hän menee töihin tai tälleen. Ja rutiinit välillä, ne voi olla silleen, että niin kuin ne on tylsiä, mutta ne on oikeasti ne rutiinit, että sä oot silleen säännöllinen asioissa, niin ne parantaa, ne tekee susta tehokkaamman. Jotenkin, ja tämä on myöskin, että se kiireellisyys ei, ja yleensä se ei tarkoitakaan, että se on niin kuin tärkeä, vaan se on, mun on pakko tehdä. Tämmöinen niin kuin mentaliteetti. Ja kun pikkuhiljaa saa olla tottumaan, että mun ei tarvii nyt vastata puhelimeen, ja sä pistät sen äänettömälle toiseen huoneeseen, sä voit myöhemmin katsoa, niin sä huomaat pikkuhiljaa, että hei okei, äiti soitti tai joku kaveri soitti, mä voin soittaa myöhemmin takaisin. That's it. Tai sitten sä voitkin siihen pistääkin jonnekin, että hei, mä en ole saatavilla tähän aikaan. That's it. Jos tulee jotain kiireellistä, jos tulee jotain, niin kuin, jotain tosi kiireellistä, niin soittakaa vaikka mun vaimon puhelimesta. Vaikka. Niin kyllä ne yleensä sit odottaa sen 2 tunnin ajan tai tunnin ajan. Mutta tärkeintä, että niin kuin saitte vähän niin kuin ideasta kiinni. Että tietenkin voi tulla, että kuolemaan elämään ja kuolemaan, jostain joku menee johonkin tai jotain tämmöistä, niin tämmöisiä kiireitä ei tule joka päivä. Mutta se, että kiireellisesti joku haluaa saada sut kiinni tai silleen, niin, ja se on niin kuin vaan ihan normaali elämä, mihin me ollaan totuttu, niin semmoista kiireellistä, niin se on se, että me ollaan niin kuin tehty siitä kiireellistä, niin kuin me ollaan siitä tehty se niin kuin meidän elämäämme. Hyvä. Okei. Sitten toimintasuunnitelma. Me ollaan kohta valmiita. Toimintasuunnitelma. Kirjoita yksi asia, minkä sä haluat tehdä niin kuin merkityksellinen asia, mihin sä haluat käyttää tätä deep workia. Ja varaa sille aikaa kalenterin. Eli sä voit avata nyt saman tien sun vaikka Google-kalenterin tai mitä muuta kalenterita käytätte, Outlook-kalenteri tai mikä muu, niin varaa siihen aika. Milloin sä pistät sen? Onko se 15 minuuttia? Onko se 25 minuuttia? Sä varaat siihen ajan suunnitteluajaksi tai kirjoittamista tai joku muu, minkä sä haluat, asia, mihin sä haluat keskittyä. Joo. Eli se voi olla niin kuin työelämässä, oppiminen ja kehittyminen, luovaa työtä, henkilökohtainen kasvu ja hengellisyys, kaikki nämä talous ja suunnittelu, kaikki mikä on semmoinen iso, tärkeä, mihin sä tarvit keskittymistä. Ja niin tämä blokki voi olla tosiaan, niin sen ei tarvitse olla mitään pitkä. 15 minuuttia riittää, 25 minuuttia riittää. Jos 15 minuuttia on liikaa, niin 10 minuuttia. Ehkä 10 minuuttia on hyvä aloittaa, niin kuin vähintään.
Ja jos te tunnette, että hei, mä oon aikaisemminkin tehnyt tätä deep workia, niin varatkaa tunti. Bismillah. Hyvä. Saiko kaikki jotain raaputettua kalenteriin? Pistäkää vaikka chattiin, että ykkönen. Hienoa, tosi hyvä. Hyvä. Ja tosiaan tämä voi olla siihen ihan työelämään liittyen. Se voi olla oppiminen, kehittyminen, luovaa työhön. Sä haluat jotain sisällöntuotantoa suunnitella pidemmälle aikavälille, vaikka esimerkiksi koko kuukaudelle. Henkilökohtainen kasvu ja hengellisyys, talous ja suunnittelu. Eli huomaatte, että tämä voi käyttää niin monen asiaa, tämä deep work. Alright, hieno. Kaikki on nyt pistäneet jotain kalenteriin. Tästä se lähtee. Tosi hyvä. Hyvä. Ja sitten vielä tämä, niin kuin ennen kuin me lopetetaan, inshallah, tämä on kaikille teille osallistujille, niin me voidaan varata 2 tämmöistä sessiota, ja ihan ilmaissessiota, jossa me käymme, räätälöimme jokaiselle teistä oman tavan, mikä on sopiva teille, deep workin, miten voitte käyttää sitä arjessa, että mikä on sopiva rytmi, mikä on sopiva systeemi, jonka te rakennatte, niin mä voin siinä inshallah avustaa. Mä oon vaikka sitten myöhemmin teihin yhteydessä, niin voidaan katsoa, jos te olette tästä kiinnostuneita, niin katsotaan. Hyvä. Sitten vielä lopuksi, niin onko teillä mitään kysymyksiä? Tuliko mitään tästä kysymyksiä tai oivalluksia tai muuta, mitä te haluatte jakaa ennen kuin me lopetellaan? Oliko kaikki niin selkeä, että ei tule kysymyksiä? Ei ainakaan mulle tullut mitään mieleen. Tämä oli aika mielenkiintoinen sessio, niin kiitän ja tuli aika paljon opittua tästä. Joo. No niin. Jazakallahu khairan. Oli hyvä, tosi hyvä niin kuin, tämä niin kuin kertaus ja varmaan niin kuin, ainakin omaan niin kuin työskentelyyn, niin just se, että se niin kuin muistaa niin kuin varata sen niin kuin ajan niin kuin tolle ja sitten jotenkin jää ainakin itselleni mieleen toi, niin kuin toi älypuhelin, että kuinka paljon sen niin kuin häiritsee, että on unohtanut sen, että se on niin paljon niin kuin luonut sitä häiriöitä niin monessa niin kuin henkilökohtaisessa elämässä, niin kuin töissä myöskin, niin kuin, kun koko ajan niin kuin Teams huutaa ja sitten työpuhelin huutaa ja oma puhelin myöskin Mm, huutaa, niin se nyt jäi niin kuin, ainakin itsellä päällimmäisenä niin kuin mieleen. Se on varmasti vaikuttanut paljon tähän syvätyön niin kuin estämiseen. kyllä. Joo. Hyvä. No niin, mutta mennään tästä eteenpäin, niin ruvetaan käyttämään tätä syvää työtä ja ollaan inshallah yhteydessä ja katsotaan tästä pinnillä. Hyvä. Jazakallahu khairan. Kiitoksia kaikille osallistumisesta. Kiitos sulle. Aja se Kiitos, hyvää päivää jatkoa. Assalamu alaikum. Yes. Tää oli Aja